Minulle kasvualustana Turku oli just sopiva, monella tavalla virikkeitä antava ja kuitenkin elämää koossa pitävä. Mutta kyllä kai se sillä tavalla oli, että jos mä olisin Turusta paremman leipäpuun ansainnut, niin hyvin todennäköisesti minulla kuitenkin olisi ollut vetoa valtakunnalliseen politiikkaan. Suomen tasavallan 9. presidentti Mauno Henrik Koivisto syntyi itsenäisyytensä ensiaskelia ottavaan tasavaltaan Turun Heidekkenillä. Tämän kujan varrella Piispankatu 4. Turun tuomiokirkon takana sijaitsi hänen perheensä ensimmäinen koti, hellahuoneen asunto. Veli Joel Olavi oli maukkaa, kuten turkulaiset sanovat, paria vuotta vanhempi, ja sisar Julia Mirjam puolestaan 3 vuotta nuorempi. Turku oli vielä 1920-luvun alussa 60 000 asukkaan puutalokaupunki, jossa kortteleiden keskipihojen työläisperheiden lapsikatraat viettivät taloudellisesti ahdasta, mutta ympäristöltään virikkeistä ja turvallista elämää. Maukan lapsuuden pysyvimmän osoitteen, pitkä katu 24 sisäpihan lapset, olivat myös hänen ensimmäiset leikkitoverinsa. Minusta se oli ihan sopuisa yhteisö. 3 rakennusta, asuinrakennusta ja kaunis piha, suuri meidän mielestä silloin. Ja paljon lapsia. Meitä oli tosiaan yli 20 lasta siellä ja pihalla, iso piha ja kaivo keskellä pihaa. Semmoinen pumpattava niin, kaivo. Niin ja trekooli. Niin ja trekooli, eli meidän yhdessä rakennuksessa siellä niin oli kivenhakkaamo Österman. Niitä oli 5 sisarusta, 3 miestä ja 2 naista. Naiset hoitti niiden miesten huushollin. Ja kaikki naimattomia. Kaikki. Joo. Ja ne oli aika mukavia miehiä, ne jotka sitä kivehakkaamo piti. Muun muassa aina jouluaattona, aattona siinä ennen, niin nuori niistä veljeksistä aina vinkkasi yhden lapsen kerrallaan, tuleppas tänne. Antoi siihen aikaan 20 markan kolikon meille jokaiselle joululahjaksi. Se oli suuri raha siihen aikaan. Ja sitten meidän talossa oli aika monta, just aika hyvää tyyppiä. Naisia. Nimenomaan. Oli. Pitivät kakarat kurissa. Joo, siellä oli tuo Palmanska. Joo. Sitten oli Sulinska ja Freemanska ja Karlsonska. Ne oli kaikki aina Sonskai. Oli kaikilla ruotsalaiset nimet. No siellä oli aika monta, mutta kyllä oli suomalaisiakin. Sitä enempi lapsia, sitä hauskempaa oli. Siellä oli Raunion perheessä oli 5 lasta ja Männistön poikia oli 2 ja meitä 2 ja Koivistolla oli 3 ja niitä oli paljon. Niin, oli semmoinen talo, että oli paljon lapsia, että siellä oli aina seura, että tytöllä tyttöjen leikit. Ja niin kuin ne talot, missä me asuimme, niissä oli tämmöinen sisäpiha, että pihalta käsiin kuljettiin asuntoihin ja usein sitten monessa oli emäntä kotona koko päivän, jotka myös sitten valvoivat sitä, mitä pihalla tapahtui. Et sitä tiesi aina olevansa vähän valvovien silmien alla. Turussa kai yleensä se oli Turun kaupungin alueella, ettei enää kaivoja käytetty eikä voitu käyttää. Mutta muuton ei ollut, ei, vessat oli hyvin harvinaisia, ne oli vain kerrostaloissa. Aivan. Että oli puusee.
Sitä voi ajatella, että kuinka oli ennen kuin vesijohto rakennettiin, kunnallinen vesijohto. Että siellä Itäinen katu 24 ja myös Kerttulin katu 20 oli edelleen kaivo pihalla, vaikka sitä käytetty. Mutta se tarkoitti, että sen tontin piirissä yhdestä paikasta otettiin vettä ja sitten oli ulkohuusi ehkä 10 metrin päässä. Mutta oletetaan, että ne ottivat tavaransa eri kerroksista. Mutta esimerkiksi siellä Kerttulin katu 20 tehtiin tämmöinen pönttösysteemi vasta 30-luvun lopussa. Silloin kun nämä Koivistot muutti meidän taloon, Mauno oli silloin 6-vuotias, niin meidän äiti oli pessyt pyykkiä ja oli sitten lakanat siellä kuivamassa. Ja kuinka ollakaan nämä Koivistonpojat oli jotain vähän savea tai kuraa heittänyt äidin lakanoihin. Ja äiti tuli sitten ja näki ne liatut lakanat ja pojat oli siinä lähellä, niin hän sanoi, kysyi pojilta, että kenes poikia te oikein olette? Maunon veli Joel vastasi, että pani oikein käden taakse, varttokaa, kun tulee pyssy tulos. Hän oli tomera poika. Trekolissa, niin kuin me sanottiin, niin siellä oli omenapuita, joihin ei saanut lapset koskea. Mutta sitten ne kuului sille Hautakiven hakkaamolle, se koko alue, Trekolli, Östermannille, ja hän joskus aina sitten jakeli lapsille niin yhden omenan jokaiselle. Se oli juhla. Mut kuule, me saatiin niitä siltalaa pois, kun me mentiin tuonne hyppinarulle. Joo. Ja pystiin kohdalla vähän ylempää. Vähän korkeammalle, ne putosi sieltä, niin sit voisi ottaa maasta. Itäisen kadulla oli semmoinen puutarha, mikä Östermannin pojilla oli, hautakivet siellä pääsi ja sitten oli omenapuut siellä. Niin aina koitettiin, kun katsottiin, että siellä on omeni puronut nyt, niin pallo saati sinne, että saatiin niitä omeni sit otettu. Joo, mutta mä en muista ainakaan, että meidän talossa olisi ketään, joka olisi paha tehty mettää semmoista. Mitä voidaan sanoa pahan teoksi. Niin. Jos se koiran laskeminen sontaruumaan, niin mä en sitä oikein niin. Mulla on vähän täällä sydämessä semmoinen paha, kun naapurissa oli Markkulan romukauppa. Toispalkattu oli? Ei, kun Markkula oli siinä. Ja se juuri, joo. Ja sitten Markkulalla oli Kupittanportti ja Itäisellä kadulla ja Kupittanportti. Hiljaa mentiin poikien kanssa Kupittanportista ja otettiin hiukan romui. Ja sitten käytiin taas Tähtitornin kadulta ja tultiin Itäisen kadulle ja Markkulalla myymään romui. Hän osti omia romuja. Niin. Saatiin sitten joku. Sähän olet selvä rikollinen. Kaksikymmentäluvun poikien maailman kieltolain aikaiset kadut tarjosivat omaa jännitystään. Rekisteröityjä autoja Turussa oli 30-luvun vaihteessa jo yli 2000, vossikat saivat väistyä ja palokuntakin myi viimeisen hevosensa vuonna 1930. 100 vuotta aiemmin Turun palon seurauksena parinkymmenen metrin levyisiksi avatut kadut kestivät hyvin kasvaneen liikenteen ja 30-luvun alussa tapahtuneen raitioteiden ajanmukaistamisen kaksiraiteisiksi. Raitiotie Turussa oli ja sitä laajennettiin silloin 30-luvun lopussa aika lailla. Se oli hyvin ensin vaan Tuomiokirkon ja sataman väliin. Olitko Artukaisten avajaisissa? Olin. Se oli tietysti suuri tapahtuma. Sinne muistaakseni järjestettiin, että rautatiet ajoi. Oli tämmöisiä rautatieasemalta siihen lähistölle. Et siinä Artukainen on kuitenkin tässä mielessä kaupungin ulkopuolella. Ja mä muistan, kato, kun oli vosikkapirssi. Niin. Ja joulupukki tuli muutama päivä ennen joulua ja sitten hevosenka vosikkaa ajoi ympäri kaupunki sitten. Ja joulupukki vilkutettiin niin kamalasti. Nyt on joulupukki tullut Lapista jo. Ja mulla tulee mieleen semmonen kuin Vanumamma.
Turun Vanu Aurakadulla ja Vanu Mamma. Joo. Ja sitten kun siellä oli rappuset, siellä oli, se oli kahdessa kerroksessa ja sitten mentiin aina sinne ylös ja tultiin. Ja mä muistan, kun mä olin sit joulupukkina Vanu Mammalla. Ja sitten kun oli siellä, niin oli pieni pussi, kun Vanu Mamma antoi joulupukille. Ja mä menen kotiin sen kanssa ja annan äitille, niin siellä onkin kahvin, oikein kunnon kahvin papui. Äiti rupeaa itkemään, että voi Vanu Mammalla oli, hän oli vähän ylevällä portaalla ja hän antoi joulupukille joulukahvit. Joo, se oli aika. Tosiaan joku inhos Vanu Mamma, mutta kyllä Vanu Mamma oli tosiaan sydämellinen ihminen. Mentiin semmoisen se Pohjola-laiva tuonne Ruissaloon. Se maksoi 50 penniä yhdeltä se matka. Ja sitten oli toinen 50 penniä takaisin tulon matka, mutta jäätelö houkutus tuli. Ja sitten keksittiin vielä, että jos mennään sinne, missä on Purseseura nykyään, siellä oli tämmöinen vesitasolaski. Ja sitten kun sieltä käveltiin hiljalleista rantatietä ja tultiin Förille, niin me levättiin vähän siinä ja Förin kuljettajalle tuli kysymään, että kenen lapsia te olette tähän aikaan saa olla. Ja siitä sitten käveltiin vähän Kerttulin kadulle, niin alkoi olla hämärä. Ja isä vihaisena siellä kulki kulman ympäri. Mutta en muista, että olisi mitään rangaistuksia sen takia, kun puhuttelu vaan. Oltiinpa vähän maailmalla. Mut mäkin Pirtu kuskasin paljon Österbladin pakettipyörän kanssa, enkä mä tiennyt sitä ennen kuin joskus 17-vuotiaana, 18-vuotiaana vastain tietää. Ja. Siihen aikaan voi taitaa vieläkin tärpätti olla 10 litran peltikanistereissa ja siihenkin aikaan. Ja sitten siinä oli sellainen iso etiketti päällä, Enso Gutzeitti, se oli ruskia etiketti, missä luki mustilla kirjaimi, siinä oli Enso Gutzeittin tähti ja luki Enso Gutzeitti tärpättiä. Ja mä ihmettelin se, että kuin sitä tärpättiin niin kauheasti menee. Onpa likaisia käsiä maalare. Niin, ja maalare kyllä sitä joskus jotain muutakin, mutta tämmöisiä 10 litran kanistereja. Mä kuskasin ympäri Turkuun ja Raunistulaan ja Itäisen kadullakin oli ihan vakituinen paikka, mihin meni. Kieltolaki ja sen seuraukset olivat se trokaushomma ja kaikki kerrottiin suurista sankareista, jotka rikkoivat kieltolakia ja poliisit jahtasivat niitä. Joku luokkakaverisikin taisi olla mukana kuljettamassa ehkä tietämättään. No niin, en mä muista missä vaiheessa tämä selvisi, mutta se oli myös naapuritalossa, joka kuljetti sitten asiakkaille. Sen mä tiedän, että siinä talossa Itäinen katu 24 oli yksi trokaari, jonka puolella asukkaat ja sympatiat olivat. Joka kuulemaan hyvin ovelasti aina onnistui piiloutumaan. Siihen aikaan, kun kieltolaki oli, niin sehän oli näiden sontakuskien, se oli, ei se varmaan semmoista kärryä ollut, ettei pirtupulloa ollut. Joo. Mä olen itse nähnyt Uudenmaan tullis, kun poliisit pysäytti ton Kaistila, isopappa Kaistila. Niin pysäytti poliisit siihen, että kun se veti ryyppyyn juuri siinä, siinä kupittakarun kulmassa. Ja poliisit näki sen, sitten tuli. Niin, mä en tiedä, mistä ne ilmestyi. Ne tuli kuitenkin, että joo, pullo. Joo, sano. Se lykkäsi sinne sonnajoukkoon. Sen kun otatte. Oli, sanoi. Tämän päivän materialismin keskelle syntyneen suomalaisen on mahdotonta kuvitella sitä niukkuutta, jota Suomessa elettiin vielä itsenäisyyden alkuvuosina. Se on jäänyt elävästi mieleen 20- ja 30-luvuilla lapsuttaan eläneille työväenluokan lapsille. No, mä muistan, että olisi ainakaan mieleen jäänyt, että nälkä olisi ollut sillä tavalla, että se olisi muuta ollut kuin tilapäistä. Että mä muistan jäänyt mieleen mitään, että olisi jotain pidempiaikaista ravinnon puutetta. Mutta totta kai se oli hyvin yksipuolista. Leipää paljon. Hmm.
silloin elettiin paljon sitä niin sanottua suurta pula-aikaa, joka oli maailmanlaajuinen. Ja sitten oli kieltolaki loppuisi niihin aikoihin. Että se oli, ne oli näitä niitä trokareita oli ja oli työttömyystyömaita. Ja, et silloin kun me aloimme käydä koulua, niin aika ahtaasti silloin elettiin. Silloin oli aika köyhät olot kotona. En mä muista, meidän äiti usein laitti voileipiäkin pojille. Jää vaan mieleen, esimerkiksi Männistöllä oli kaksi poikaa. Ja Männistö Martta huusi pojat sitten, että hei, voileipä. Ja silloin Marttalla olikin 3 voileipää. Sitten istuttiin Männistö rappusille ja mäkin pärjäsin tällä tavalla. Männistö Marttan muistan aina sen takia, että yhdestä voileipää. Joo, että hän ei antanut vain omille pojille, vaan hän tiesi hyvin meidän huusolin tilanteen. Ja Maukan isä, Juho, oli omalaatuinen ja ristiriitainen persoona. 8 vuoden merilläolon jälkeen hän palasi maihin ja avioitui 40 vuoden iässä 3 vuotta nuoremman Hymni Eskolan kanssa. Juho Koivisto työskenteli ensin Kakolan ulkovartijana ja sittemmin talonmiehenä, kirvesmiehenä, puuseppänä, yövartijana ja erilaisissa aputöissä. Uskonnollisen vakaumuksensa takia hän ei työskennellyt lauantaisin. Tämä ehdottomuus aiheutti myös hankalia tilanteita. Kun hän oli ottanut jonkun kannan, niin sitten piti olla sillä kannalla. Että sitä en mä tiedä, että mistä hän otti sen kannan, että 7. päivä pitää pyhittää. Että sehän on tietysti Raamatun mukaista, että lauantai pidettiin. Ja silloin yhteen aikaan, kun hänellä oli tämä ajatus ankarilmillaan, niin ei saanut tultakaan tehdä. Tosin nämä säädökset vanhassa testamentissa on siltä ajalta, kun tulenteko oli erittäin suuren työn tulosta. Eikä mikään vaan tulitikun raapaisu. Mutta että jos ollaan kirjaimellisiä, niin se johtaa tämmöiseenkin. Kun hän ei lauantaisin olla töissä ja sunnuntaina ei oikein voinut, ja hänen piti sitten hakea sunnuntainakin sitten taas tienestiä. Niin, että oli se toisaalta niin kuin omaksuttuna periaatteena varsin hankala perheen kannalta. Koiviston perhekään ei ollut mitenkään varakas. Ei hyvänen aika, ei ollut. Kyllä se... Mutta kyllä se vähän, kun ei ollut lapsille aina ihan ruokaa, mutta kun tuli sunnuntai, niin isä lähti ampumaan. Hän kuului suojeluskuntaan ja lähti ampumaan ja teki vähän pahaa, kun hän teki patruunin siellä ja sitten lähti ispoisiin ampumaan. Ja Koiviston pappa oli hiukan pitempi kuin kivääri. Maukan äiti Hymni kuoli pojan ollessa 10-vuotias. Lapset kaipasivat äitiään, joka olisi ollut heille kipeästi tarpeen. Pula-ajan kiusaama perhe oli myös taloudellisesti ahtaalla. Itäisen Pitkäkadun asunto myytiin, ja isä Juho muutti lastensa kanssa 3 korttelin päähän, kamarihuoneeseen Kerttulinkatu 20. Huonekalut kuljetettiin uuteen kotiin vesikelkalla. Ei, kun äiti kuoli, kun mä olin 10 vanha ja hän vastaavasti nuorempi. Niin, ja sitten meidän vanhempi veljemme varsin varhain oli paljon poissa. Esimerkiksi hän oli ihan vuoden tuolla Merimaskussa äidin sukulaisissa. Niin, että me olimme paljon senkin takia yhdessä.
En oikeastaan paljon muista. Sen minä muistan, että hän ompeli vieraillekin ja omalle väelle. Ja sitten usein just semmoisen, että aamulla heräsin, kun ompelukone surras. Ja sitten hän antoi vähän pieniä tilkkuja sitten aina, mitä oli jäänyt. Niin tämmöisen muistan. Ja sen muistan, kun äiti sairastui ja vieti sairaalaan, niin se oli semmoinen. Hän oli kova päänsärkyä ollut ja sitten oli joku häntä katsomassa, joku tuttu rouva. Ja hän kääntyi ympäri, kun siinä kaksoissänky oli toiselle kyljelle. Sitten siinä se tapahtui ja puhekyky meni. Ja 2 viikkoa hän oli sairaalassa, mutta ei pystynyt puhumaan eikä liikkumaan eikä kirjoittamaan. Hän yritti jotakin kirjoittaa, mutta ei se onnistu. Ja hän oli hyvin vakavamielinen, kirjoitit kirjassasi myöskin eläessään, äitinne. Niin, siis semmoinen, sanotaan surumielinen. Miksei vakavamielinenkin? Niin. Semmoinen vähän hiljainen tassuttaja. Joo, teidän äitikin lauloi aika usein. Ei varmasti, hän oli varmaan ollut jossain kuorossa. Eikö hän oli Lukkarin tytär? Niin olikin, joo. Niin olikin. Ja hän yksinään, kun hän kävelikin, niin hän jo voisi hyräillä ja lauluskella. Mä muistan hänet semmoisena. Sitähän ihmeteltiin, muistan, kun hän ihmeteltiin Koiviston äitiin, kun kakarat. Sitten siihen laukunen luki läksyjä ja laskutehtäviä ratkaisivat, niin taas äiti sanoi Hellaviasta, että ei se niin ole. Ja oikasi sieltä. Ja eikö teidän äiti mahtanut sitä sanoa, että sehän oli valtavan erokas matematiikko olisi ollut, Maukkan äiti? Päätikö, että teidän äiti olisi sitä sanonut? Oli. Mauno-poika oli kova laulamaan, tai molemmatkin pojat lauloivat paljon. Meidän isä oli aina niin innokas jallittamaan poikia laulamaan. Ja mä muistan, hän aina sanoi, että saat 50 penniä, jos laulat. Koivistopojat istuivat siellä hautakiven päällä aina ja lukivat. Joo, kävivät kirjastossa. Joo. Joskus me luettiin koko joukkoakin siellä. Minkälaisia kirjoja? No, mä ainakin muistan jotain esimerkiksi poikien seikkailukirjoja. Ne oli aika hauskoja, kun siellä oli niitä seikkailuja, kun pojilla oli itselläkin ollut. Heitä huvitti se niin kauheasti. Maukka oli tavattoman hillitty, hallittu ja kiltti poika aina, että hän ei jäänyt kenenkään mieleen sillä tavalla. Joo, en tiedä, mistä Maukka oli semmoinen tullut. Hän kirjassaankin sanoi, että mä häntä puolustelin. Niin. No, siellä oli se Välimäen Rikuhan oli, täytyy sanoa, että se oli kyllä vähän merkillinen sälli. Silloin oli Välimäen Riku oli se vanhempi. Niin, se oli semmoinen oikein synnynnäinen pienempies kiusaaja, niin hän oikein sen näkyisi, että se nautti oikein siitä. Ja kyllä, mutta mä en tiedä, että Maukkal se jäi vissiin mieleen, niin hän sanoi, että mä häntä sitten puolustin. Ja Joiku oli semmoinen rohkea poika. Niin. Ja Mauno oli pari askelta takana ja säesti aina. Viljanne ja kiltti. Mauno oli kiltti. Kuunteli aina, mitä toiset jutteli. Hän ei paljon itse puhunut. Ei, mulla hän oli hiljainen. Joo, hän oli hiljaisempi. Joo. Todellakin kiltti poika. Niin kuin Maukkankin jo, niin hän oli sikäli erikoisesti silloin huomannut, ei se ole vasta tullut jälkeenpäin, niin hän oli niin tavattoman kiltti. Mä olen verrannut itteeni häntä, niin hän ei koskaan varmaan tapellut kenenkään kanssa. Ai. Toiminta Turun metsänkävijöiden piirissä, partiossa, oli sotia edeltävän ajan nuorille tapa luoda kontakteja, oppia luonnossa liikkumisen taitoja, hyviä tapoja ja isänmaallisuutta. Metsänkävijöiden kolo, kokoontumispaikka Vartiovuorella, on edelleen pystyssä, nyt osana Turun käsityöläismuseon rakennuksia.
No partio oli sillä tavalla, että siinä yhdessä iässä, sanotaan siinä kansakoulun jälkeen, kun koulu loppuu, niin se oli myös tietysti eräänlaista vapaaehtoista koulunkäyntiä. Että kyllä minä partiossa opin paljon semmoisia asioita, jotka myöhemmin oli armeijassa hyödyllisiä. Kaikki kaupungit silloin olivat varsin maaseutumaisia, luonto lähellä. Ja aika pitkään tuossa käytiin Kuvittaan puistossa, mutta paljon sitä pyrittiin myös porukalla metsään ja tekemään tulta, mitä kun oli kaupunkimaasta, niin siellä pian tuli vartija ja huomattiin, että ei tulta sallittu. Mutta kuitenkin metsässä totuttiin olemaan. Vartiossa oli näitä varttuneempia poikia ja tietysti ja nuoria, nuorehkoja miehiä. Tietysti, silloin oli tyttöpartio eriksensä ja poikapartio eriksensä. Et kyllä se omalta osaltansa oli eräänlaista koulunkäyntiä myös. Silloin kun minä tulin mukaan siihen, oli semmoinen Setu Henriksson, niin kuin sanottiin, hyvin erikoinen yliopiston vahtimestari, joka yleensä riitaantui aikuisten kanssa, mutta tuli toimeen lasten kanssa. Ja kun pojat kasvoivat yli määrä iän, niin sitten ei yleensä ei sitten välit katkesivat Setuun. Niin että hän vaihtoi paljon, siirtyi organisaatiosta toiseen, mutta hän oli hyvin intensiivinen ja piti semmoisia, näytti muun muassa elokuvia, että sitten ei, kun osallistui johonkin harrastustoimeen, niin sai pisteitä ja sitten pääsi katsomaan elokuvia. Että hän käsi veivasi semmoisia silloisilla, myös jotain kaitafilmiä. Ja sitten kun pojat tykkäsivät tämän hyvää kohtaa, niin se tuli veivasi taaksepäin ja sitten veivasi taas uudestaan nopeutti ja hidasti. Joo, kasvatuksellista elokuvaa. No joka tapauksessa oli sitten, voisi sanoa, että kaikessa oleellisessa, että sillä palkittiin sitä muuta aherusta, joka oli ikävämpää, jotta pääsi tähän, niin sitten piti osallistua niihin arkisempiin puuhin. Mutta silloin piti itse järjestää kaiken maailman juhlia, missä oli piirileikki lopuksi. Mä en tiedä, miksei tanssi ollut. Katsottiinko se sitten silloin, että se ei partiopojille sopinut se tanssiminen vai mikä se mahtoi olla? Mä en vaan tiedä. Se kun piitta oli semmoinen, kun ainakin kesäaika oli, niin siellä oli se uimisen oppimisen mahdollisuus. Ja oli myöskin tämmöinen valvottu uimakoulu, että siellä oli ensin tämmöinen johtaja ja sitten oli hänellä semmoinen aikuisikäinen apulainen. Ja siinä oli määrätty, että sitten kun näitä suorituksia oli, niin joku laski, onko se 25 metriä se altaan mitta. Ja sitten kun piti se ilkeuintiakin, oliko se ihan 1000 metriä, niin tuli 3 ääntä sitten. Ja sitten oli tämä hengenpelastus, kun piti vaatteissa hypätä. Ensin piti niin kun ottaa riisumärät vaatteet ja vielä ne rantaan ja sitten oliko se sitten yksi altan mitta, kun piti kuljettaa toista leuan alta kiinni pitää ja oletettiin, että se olisi vähän vettä saanut. Niin että oli kiire ranta. Niin meillä oli tuossa puhetta, että minä suoritin vaan kandidaattitutkinnon, mutta hän suoritti uimamaisterin tutkinnon. Ei se muista, ei sitä muistu. Vuonna 1930-luvun kesät olivat lämpimiä ja talvet leutoja, leikit monipuolisia ja kekseliäisyyttä vaativia. Nuoresta Mauno Koivistosta löytyivät jo silloin ne keksijän ja teknisen lahjakkuuden piirteet, joista hänen lähipiirinsä on saanut nauttia myöhemminkin. Joo, niin kun katsoo tuota vaatetusta, niin siinä kaikilla on ilmeisesti parasta päällä.
No mä luulen, että siinä heitetään lanttia tai joo. jotain muuta tänne seinän viereen, kuka joo, saa lähimmäs. Joo, jotta on merkki, annetaan merkki sitten niin kepillä. Ja jos ei ole lanttia, niin sitten tehtiin karamellipaperista. Mä muistan semmoista ikinä pelattu nukkien kanssa. Meillä oli tämmöistä poikamaista leikkiä yleensä pihalla. Jotain pelejä ja semmoisia kaikkia. Mutta silloin oli paljon niitä pelejä, mitä pelattiin. Sitten meillä oli, sanottiin takapihaksi, siellä tämän rakennuksen, missä Koivistotkin asuu, niin siellä takana oli semmoinen kapea konki. Siellä asuisi meidän talonmies, Carlson, joka oli ammatiltaan fyrin kuljettaja. Ja hänellä oli yksi tytär vain ja sen Eila, hän on nyt jo kuollut, hän oli aikanaan hyvin ystävä Manun kanssa. Joo. Kävivät aikuisen tai siis nuorina niin tanssimassa yhdessä aika paljon. Ne oli Tivoli-nimisessä paikassa tanssivat yhdessä. Se oli tämä myöhemmin, kun mä muistan. Niin, sä olit jo varmaan pois silloin. Mä olin varmaan talossa pois jo silloin. Oli kidekone, niin se, jota kuunneltiin korvaan, joo. niin sen, se kide voitiin laittaa myös siihen korvakappaleeseen, jolloin sitä konetta ei ollut. Ja sitä sillä voitiin kuunnella radiolähetyksiä, kun se maadotettiin esimerkiksi ränniin. Joka niin. meni korkealle ja niin, oli metalli. Joo, niin sitä voitiin se oli se kidekone, se ensimmäinen radio, ja sillä ei ollut mitään voimalähdettä ollenkaan. Joo. Niin, että siellä se oli, sitä ihmeteltiin ja sitä haettiin, kun se kide oli siinä semmoisessa putken sisällä, niin sitä haettiin sitten oikealta kohtaa siinä kiteestä. Ja ei tosu kohdalle. Niin että se, sitten se kuului. Pojat oli keksineet tämmöisen jonkun kidekoneen korvaimen ja siihen sitten yhdistäneet vintissä. Mitä siihen mahtoi olla, mutta saivat kuitenkin sitten uutisen perille, että on sota syttynyt ja minä pihalle kertomaan, että radiossa ja kaikki oli ihan kauhistuneita ja no sitten vasta kun se selvisi, että mikä se juju oli, niin moi. Niin se oli tietysti vähän rajua leikkiä, niin. emmekä me sitä oikein tietysti ajatelleetkaan. Ja kun meillä oli ensin, kun kidekoneella kuunneltiin ja sitten kun hankittiin radio, niin sitten todettiin, kun me asuimme kesällä vintissä, niin jos tämmöinen kidekone kuuloke tai kuulolaite johdolla liitetään radioon, niin voi kuunnella sitä vintissä. Ja sattumalta huomattiin, että jos siihen puhui, niin se toimi kuin mikrofoni, jolloin tuli radiosta ulos. Ja me teimme tämä sitten veljen kanssa, että sanottiin, että sota syttynyt ja Imatraa pommitettu. Niin, mä totesin myöhemmin, että olipa rajua leikkiä. Oli ennustajaukkoja. Niin. Mm. 30-luvun koulu paitsi opetti, myös kasvatti. Sen sai kokea myös fyysisesti Kerttulin koulun oppilas Mauno Koivisto. Hän aloitti koulunkäyntinsä 6-vuotiaana, vuotta pari ja muita koulutovereitaan nuorempana. Maukan todistukset olivat varsin keskinkertaisia, mutta paranivat 4. luokan jälkeen. Siinä vaiheessa jotkut koulutovereista, kuten arkkitehti Reima Pietilä, menivät oppikouluun, jonne Maukalla ei varattomuutensa takia ollut mahdollisuuksia. Ylioppilaaksi Koivisto luki sodan jälkeen iltaoppikoulussa. Silloin oli minut voimistelukepit muistakseni ja sitten oli minut hevoset kanssa. Joo ja se, niin kuin mä sanoin äsken, niin se oli kaikki mukavin hetki just niin kuin se suvivirsi laulettiin. Joo. Joo, tässä sitä laulettaessa aina ne lopettajat olivat. Mä muistan vielä, että minun tuossa joulujuhlassa mun piti lausua runoa, että nyt on joulu, nyt on kynttilöitä. Muuta en muista. Niin ainakin ensin tuli nämä opettajat tämmöisessä kysymysalaiseksi, kun muksut tuli sinne, niin niitä joko peljättiin tai jotain muuta. Ja mulle on ainakin jäi
tämä meidän johtajaopettaja Rantanen, hän oli tämmöinen vakaa ja rauhallinen mies. Ja sitten hänellä oli tämä luunappikonsti, että hän sillä, eli nipsasi tällä tavalla otsaa, että tuota, jos ei ole oikein asiat luistanut. Ja toinen opettaja, mikä on mun mieleni jäänyt oikein erikoisesti, niin on tämä käsityöopettaja Kivisalo. Hän oli tämmöinen mahtavat viikset ja tuota, knallia käytti ja keppiä. Ja kepillä hän vähän huitoskin tuolla tunneilla. Ja me pojat kyllä sanoivat, että ihan savikiloksi. Tuota. Tämä oli opettajista. Miksi niin, että Kivisalo löi tuonne päähän, kun se pani nurkkaa seisomaan ja sitten se löi niin, että oppilas löi päänsä seinään. Niin, siinä oli just sitä, että sit oppilaat rupesivat pelkäämään ja käsittelemään, ajattelemaan näitä opettajia, että minkä näköisiä kukin on, että kuin niitä täytyy varoa vähän, että tuota, kun nuoria kun oltiin, niin ei silloin, kun kotonakin sai aina kuritusta, ei se ollut niin kuin nykyisin, että kasvattiin niin kuin vapaassa pellossa. Niin, no mä luulen, että kai se yleensä oli, että se oli kai voimistelu. Kaikkia kutsuttiin voimisteluksi ja käsityöt oli niitä, joita mielellä. Ja kaunokirjoitus oli se kaikkein ikävin. Mä huomaan tästä ja silloin... Siitä valkoiset hiukset kuin mulla on tänään. Niin, ja 36, että mulla on pistetty millin koneella. Se oli yksinkertainen tapa... Meilläkin ajettiin. Ja sitten kun se oli kauhea metakka aina meillä kotona, kun hiukset alettiin leikkaamaan, sitten isä paineli kerran millin koneelta tuossa keskeltä näin. Ja mä metelein, niin sanoin, no juu, painu pois, painu pihaan. Ei siinä auttanut mikään muu kuin tulla kauniisti pyytämään, että ajaks sen loputkin pois. Monelle, jolle jäi kansakoulu kesken, tuli myöhemmin pulmia, vaikka jos tuli niin kuin oppivelvollisuus ikää, tuli loppui, ei ollut enää pakko käydä. Ja jotkut jättivät kansakoulun kesken ja jos hakivat jotain myöhemmin, jotakin jonkunlaistakin virkaa, ei ollut mitään todistusta. Et se oli kyllä tärkeää. Ja koulusta luokalle jätettiin liian helposti ja koulusta erotettiin liian helposti. Et oli sitten, niin kun oli semmoinen rinnakkainen ammattikoulu, niin usein sitten sieltä erotettiin, että tuli kansakoulun takaisin. Niillä oli siis oikeus heittää pois vielä oppilaita sieltä. Hänen kanssani harrastuksena tämä kerätti linnunmunia. Ja tuota, sitten Maukka huomasi sen, että se voi yhdestä reiästä puhaltaa. Kun normaalisti puhallettiin ja pistettiin reiät molempiin päin ja sitten näin. Ja me tuolla yliopisto laatikoista, niin löydettiin tämmöisiä lasiputkeja ja kuumennettiin se ja venutettiin se 90 asteen kulmaa ja kun se tuli teräväpäiseksi, niin sitten fiilattiin se kärki, se tuli pieni reikä sinne toiseen päähän ja täällä toisessa päässä oli iso reikä ja kun täältä puhalsi, niin sinne tuli voimakas virtaus siihen, kun sen pienempään pisti sinne munaan ja ne ruskuaiset ja keltuaiset tuli, että valkoiliemekin tuli kaikki sit samasta reiästä sitten ulos ja näin tuli fiksu muna ja yhdestä reiästä puhallettu. Tässähän oli semmoinen metsä, jota kutsuttiin räkäättimetsäksi. Ja josta oletettiin kuitenkin, että siellä oli räkättejä ja kai se niin kuin katsottiin, että se oli pyhä velvollisuus häiritä niiden pesimistä. Joo, meillä on 8 henkilöä elossa ja me ollaan varjeltu porukka tässä, kun vaelletaan vielä ja kaikki tulee pyöreästi 80-siksi ja muuta. Ja niin kuin näkyy, niin juttu luistaa ja näköä ja kokoakin vielä on. Mä muistan silloin, kun täällä se reliefi paljastettiin, se Reiman Pietilä, niin mä pidin siellä sellaisen puheessa ja totesin, että opetusta on saanut muuallakin sen jälkeen, mutta kyllä se kasvatus, joka täällä sai, niin se on aika lailla riittänyt.
Turku oli pieni kaupunki 1930-luvulla, maaseudun alkaessa Kupittaan puistosta, vajaan kilometrin päässä Tuomiokirkosta. Kupittaalla murrosikää lähestyvät pojat purkivat energiaansa uimalassa sekä jalka- ja pesäpallon parissa. Lentopallosta ei Turussa tiedetty vielä mitään. Kun Kupittaalla, kun siellä pelasi sekä Turun urheiluliitto että Turun toverit, ja Turun toverit oli TUL:n seura, niin kyllä jostain syystä mä tunsin vetoa siihen TUL:n seuraan paljon enemmän. No, mulla on semmoinen varhainen muistikuva, että oli joku vappu ja poliisi, ratsupoliisi oli tässä, että oliko se silloin, olisiko se joku kommunistien vappu, niin. joka oli kielletty. Vai, mä en muista, että joku poliisi nousi tuolla puhumaan ja se heitettiin kivellä päähän. Joo. Mulla on hyvin hämärä muistikuva. Poliisimiesten spore oli silloin. Niin, niin. Niin, tässä oli joku... Oli. Sattui tuossa kohta. Eikö tää on nimenomaan nyt aika paljon ollut vasemmiston semmonen vappuviettu juhlapaikka kuitenkin Kupittaa ja lähinnä just niin kuin... Niin oli, joo, ennen kuin urheilupuisto... Joo, silloin just meidän vuosien aikana, joo. Silloin kun rupes tulee näitä ongelmia. Iikolläkö mä sit... Niin, se oli sit Siltala Tiikalla viimeksi järjesti täällä. Et se oli... Joo. No. No sitten jossakin itone. Vaiheessa alettiin pelata semmoista laivastopeliä. Ja oli ruutu, oli kaksi pelaajaa, kummallakin oli ruutu ja sinne piti sijoittaa näitä laivoja niin, ja toisen piti ampua sitten arviomittaa ja kumpi niin kuin ennen aavisti toisen peliin. Jaa, ja tämä on ollut siltä vaan tärkeää, että et politiikassa usein on tämmöinen tilanne, tämmöinen laivastopelitilanne, että vastapuolen kanta vähintään, sitä pitää ensiksi arvailla. Että minne laivat on sijoitettu. Niin. Mikä on vastapuolen strategia ja taktiikka. Ja usein se saa tällä tavalla vähitellen paljastaa. Niin kuin ampuu tiettyihin paikkoihin. Niin. Oli naisten puoli. Sisäänkulku oli toiselta puolelta silloin. Mutta kuitenkin tämä oli, meillä oli sen tarina, että Laurini Hati oli saanut katsoa teatterin kiikariin, sellaisen pienen. Ja... No, meidän sitä pitää nyt vähän kokeilla, mikä on. Ja se sahatti se kesket poikki. Ja... Me tultiin Hatin kanssa tänne ja tässä oli sitten tämä punainen lankkuaita, niin vähän ne ehkä tämä kaivetti alta pois. Ja mä ajattelin tässä ja katsotti se kiikari, että oli naisten puolella. Kun oli erikseen naisten miesten puolella, niin se tavastoltiin alasti. Ei, en mä usko. Ainakin ne iso mamma tässä riisui itse silloin, kun me katsottiin kiikarin kanssa. Niin oli hauska, niin sitten seljän takaa kuului, no, näkeekö pojan jotakin? Ja katso ympäri, niin otin neljä hevosen jalka ja ratsupoliisi siellä seljessä. No, Hati oli hyvä 100 metriä juokseva naja. Hati lähti, niin poliisi sanoi, ei pojat tuolla mitään hätää, mä olen suurimmiten samassa kohtaa kurkkinut joskus. Silloinhan oli aina siitä juttu, kun 30-luvun poliisi oli huumorintajuton ja se vaan muuta. Kyllä se sai silloin, niin se sai ison tunnustuksen. Kun me asuttiin Itä-Sylkarulla, kun mä menin kerran juoksiin ja äitin tykö. Ja äiti, mä näin kuin poliisi nauroi. No sen kertaa. Se oli niin merkillinen. Joo, älä muuta puhu. Niin. Me olimme kerran sellaisella poikaporukalla liikkeellä, oli kesää, ilta ja tultiin tuosta sillalta tänne päin. Siinä oli sen aikainen linja-auto, semmoisen aika lyhyt, kevyt, parkkeerattuna tai pysäytettynä sillä tavalla, että en tiedä oliko käynäkään, käsijarru ei ollut päällä, että sen pyörät oli käännetty jalkakäytävää vastaan. Ja Laureeni Harri sitten siinä, kun hänellä oli tämmöinen impulsiivinen, niin hyppäsi siihen
sen auki olevan oven edessä auton siihen astilaunas ja auto lähti liikkeelle. Se nousi tuohon käytävälle, sitten se paini. No noita portaita alas tuonne jokeen ja siinä oli kaksi veneettä ja kun se mahtui siihen veneitten väliin ja bul. Kauhustu. Kauhupeliästi se pitää nyt sitten. Minäkin lähdin kotiin ja kiiruutti sitten. Seuraavana päivänä Turun Sanomat kirjoitti, että, ja taisi olla kuvaakin siitä, että linja-auto ajanut jokeen. Ja ensin oli kysymys siitä, että onko siellä kuljettaja sisällä. Se oli epävarma, mutta sitten todettiin helpottuna, että ei ollut. Ja vain ilmeisesti jarrut olivat olleet. Ja ilmeisesti näin oli asialaita. Jarrut eivät olleet päällä, muuten se olisi lähtenyt liikkeelle. Eikä vaihde päällä. Hämmöistä. Nuorukaisten mieli paloi oman rahan hankintaan. Töitä otettiin mitä vain. Maukka pääsi ensimmäiseen työpaikkaansa nostelemaan keiloja Brahenkadun keilahalliin. En mä muista, että se oli... Kyllä niitä keiloja pystytettiin, mutta se piti nostaa se pallo semmoiseen radalle, niin se teki täyttää. Joo. Ja tienestiä piti saada kuitenkin. No totta kai, sehän oli. Marto tuli omaa rahaa ja ojo. Mitä sillä rahalla tehtiin? Haaskattiin. Kysymys ei ollut. Joo. Kun sitä ei ollut paljon. Joo. Se meni tuohon tullin. Suurin piirtein lakritsinappihin tai johonkin muuhun. Siinä on kuuluisa paikka, meidän ruokapaikka, mustalaiskeppula. Ei puhuta pojat. Se oli. Niin, tässä oli näitä, niin, kun sanottiin myös ruokalaa kahviloita, jossa tiskin takaa myyntiin. Oli tärkeitä paikkoja. Mitä siitä tiennäs siitä joulukuusen kantamisesta? Se oli henkilökohtainen kysymys, jos oli hyvissä väleissä Hersväen kanssa, niin siitä voisi saada joko markan tai kaksi ja karamellin. Ja jotkut käski nimenomaan palvelijahuoneeseen voi levää. On veljeni kertoi, hän oli onnistunut saamaan yhden joulukuusen kannettavaksi. Ja sitten kun hän oli saanut sen perille, niin hänellehan oli yksi pappi, kun on antanut markan käteen, sanoi, että muista poika, ette käytä tätä Turkuun. Kävi viime viikon kuule sen saman oven takaa, missä silloin, kun ne hallikallukkat osti niitä. Ne kirjalaatikoja, kun ne pakkasi sitten lihaa. Niin. Ja silloin kerran, sit, kun se taas tuli, niin me mentiin antamaan niitä. Laatikoja. Niin. Se varasto ovi auki, niin siellä oli sitten rikkinäisiä laatikoja ja pieniä laatikoja. Sä sanoisit siihen, että niin tämä on kuin 30-vuotias sota. Kaikki rajanaiset vanhukset ja lapset on jätenyt, mutta kelvolliset on viety. Ja Yrjö Korteen johtaja katon itse kun sä muistat, niin se päästi kuule niin räjähtävään naurun kuule siinä, se oikein hytky. Näitä pyöriä oli tavallinen pyörä, sitten oli semmoinen pakettipyörä ja sitten oli kolme pyörää. Se tuli sitten. Se oli kaksi edessä. Se oli raskas. Joo, mä en tiedä. Millainen Maukka oli työntekijänä? Ihan. Hyvä kova kaveri. No. Se on huono tokaan perjennyt, kun lankarin täytyisi tehdä niin paljon. Niin, totta kai. Mitä se muusakki vetti? Niin. Siellä hännän huippuna. Muuten käveli Aho Untta hänno ja se oli sun ensimmäinen niittarissu. Niin. Se oli Lankarjana. Niin. Untta ja... Olin sitä mieltä kuitenkin, että silloin kun työ saatiin jostain, niin se tehtiin kyllä niin kunnolla. Kyllä täällä oltiin opettu se asia, kun pääsi oman rahan kiinni. Ja, mutta sen mä muistan vielä, kun oli niissä niittarin hommissa, niin kyllä se korviin koski Jumala. Täällä vinku kuule päivänä. Niin, että kun yleensä tämä lankari oli siellä pirvarikassa siellä, siellä sisäpuolella. Joo. Ja kun sitten, kun se niittari alkoi tämmöistä kuumaa naakelia ensiksi, niin se tietysti ensiksi oli aika pehmeä ääni, mutta sitten kun se
se niitti muotoutui ja se alkoi siihen levyyn painaa, niin sitten kyllä se oli aika rumpo. Eli kato aina jälkelyöti se kylmä niitti, se kiristettiin vielä kato, niin, mutta edellinen niin, niitti kiristettiin, niin, se niin, piti vettä. Niin kun se oli vähän aikaa jäähtynyt, se edellinen. Hyvä, kun kerrot mulkun, niin mä oon tiennyt tuommoista asiaa. Ja kun sitä ei olisi saanut näyttää sitä, että se koski niin jumalattomasti. Hänkin koiti sitten jollain tavalla... Niin ei ollut korvakuulokki. Ei. Ja mentiin lääkärille ja odotti korvatarkastuksen silloin, se oli sitten jälkeen. Niin se, kun ei ollut kerran mitään kuulosuojaa, niin jos korkeinta, jos käytätte, niin joku trasselituppo. Mutta se siihen korvaan, mikä on kaukempana vetellistä. Ja mä muistan nämä sanat, koska en tiedä, mikä tarkoitus se oli, mutta ei se trasselika. Mutta voisi sanoa, että työmiehellä itsellänsä kanssa ei ollut niin kuin tämmöistä pyrkimystä puolustautua tässä asiassa. Jollain tavalla siinä oli kai vähän tämmöistä, tämmöistä miehistä röyhistelyä kaikkea se, että se oli jollain tavalla niin kuin heikkouden osoitus. Aineellisesta niukkuudesta, jopa vakavasta pulasta huolimatta, 30-luvulla maa alkoi elpyä. Elettiin kasvun ja toivon aikaa. Kasvatus oli kuitenkin edelleen ankaraa, vaikka myöhemmin sitä muistellaankin arvostaen. Se, että se oli verrattain vakava aikaa, mutta että se oli semmoista paremman toivon aikaa, joka toivo pitkälti toteutui, että elämä selvästi tuli värikkäämmäksi. Ja samalla kun itse kasvoi, niin sitä koki kaiken aikaa ja tapahtumia vähän taustoja enemmän vähitellen tuntien. Mutta että niin kuin myöhemmin jälkeenpäinkin todetaan, niin 30-luvun kaikessa oleellisessa oli hyvin myönteistä aikaa. Jos lähtökohtana oli paljolti maatalous, yhteiskunnan taustat, joihin oli lähdetty. Melkein kaikki, voisi sanoa, että suurin osa Turun kaupungin asukkaista olivat jossain muualla syntyneitä ja tuoneet paljon sen varsin konservatiivisen elämäntavaan. Siis nuo arvot kuitenkin, maalaisyhteisön arvot, ne minun mielestäni ovat pitkälti kuitenkin ihmisen perusarvoja hyvin pitkälti. Kyllä, mutta nuoren ihmisen kannalta ja pojan kannalta ne kootaan jatkuvina suurina rasituksina. Että oli semmoinen yhteiskunnan, perheen yhteiskunnan kontrolli aika tiukka. Siis mitä pidettiin sopivana ja mitä ei. Ja siihen oli tyytyminen. No tietysti sitä vastaan aina nuoret ihmiset kapinoivat, mutta että tämä kontrolli pelasi. Ei ainoastaan niin kuin virallinen kontrolli, vaan myös kansalaiskontrolli oli aika ankara. No, tietysti tämä ruumillinen kuritus oli hyvin tavallista, ei sillä tavalla, että vahinkoa olisi aikaa saatu, ja sen pelko tietysti oli aina varjonnutettava tekijä. Kielen käyttöäkin tietysti valvottiin kovasti. Niin. Voiko sen kertoa? No mikä? Ja se oli semmoinen asia, että Joikka oli kironut. Joo. Ja äiti oli sanonut, että hän kertoo, kun isä tulee töistä, että sä olet kironut. Ja no se isä tuli kotiin ja äiti kertoi, että Joikka on kironut. Mäkin olin ikkunan alla kuulemassa, koska se oli tapaus ja tuli kova ääni. Ja selkäsauna Joikkaalle siitä remelillä vedeltiin. Se remelillä vedettiin, niin sitä hän ei nähnyt tietysti, kun se tapahtui sisällä, mutta se oli nähty, vaan kuultu. Mutta sitten tapaus kerrottiin sitten semmoisena, talonmies asui siinä rakennuksessa, missä oli kivehakkaamo, mutta se oli Kupittaan kadun puoleisessa päässä, siellä oli hellahuone. Portti oli myöskin Kupittaan kadun siitä ja se oli kesäaika ja Välimäen rouvalla oli ikkuna auki. Ja Joikka kun pääsi kotoon, niin tuli sinne Kupittaan kadun portin, sen nojasi siihen tolppaan ja kui saatana pyrkele, saatana pyrkele. Itkikö? Parkus ja kiroili siihen.
Ja Välimäen rouva meni ja kanteli Koivistoa. Siitä tuli toinen selkäsauna. Raamattu oli tärkeää lukemistoa teidän kotona. No se oli sillä tavalla, että se oli semmoista pakko yli sen, mitä olisi tuntenut kiinnostusta ja paljon yli sen, mitä ymmärsi. Niin, että se, jos isä sanoo, että sä voit sanoa, että sä oot lukenut koko Raamatun läpi itse, niin paljolti siinä oli semmoista, mitä ei ymmärtänyt, ja tietysti on edelleenkin semmoista, jotka ovat ymmärrettäväksi tarkoitettavaksi, vaan tarkoitettu vaan uskottavaksi. Niin, että kyllähän se kai aika laajalti näin oli asialla, mutta meillä erityisesti. No niitä, jotka sanovat oikein viisaita, niin sanovat, että aika alkoi joskus ja että aika päättyi joskus, mutta muuten se on asia ajatus, jota minä en ymmärrä. Eli minulle ei ole sallittu kykyä ymmärtämään tämmöistä asiaa. Mutta sitä minä, kun tämmöistä yhteiskuntapoliittista ja aatepoliittista keskustelua katsoo ja maailmanlaajuista keskustelua, niin aina vähän väliä joku luulee keksinänsä ruudin uudestaan. Joku luultanut löytäneensä lopullisen ihmisten keskeisten suhteiden järjestyksen. Niin, että mikä tässä nyt niin pysyväistä voisi olla. Ja erikoiset tämmöiset maailmanlaajuiset järjestelyt, niin ne ovat mitä ohuimmalla pohjalla. Niin mikä olisi se tekijä, joka on jonkun lopullisen järjestyksen? Oikeastaan se on kauhistuttava ajatus. Mm-hmm. Että kehitys pysähtyisi. Niin, ja että sieltä vähän sen ajatus, niin joku pystyisi sitten panemaan jonkun semmoisen pakkopaidan päälle, että tässä on kaikki nyt oltava aikojen loppuun asti, joo, jos ajat loppuun. Joo. Mutta aikuiselämässä sinut nimenomaan on tunnettu ja tunnistettu oman tiesi kulkijana. Miksei niin? Olet ottanut jonkun näkemyksen ja ajanut sitä tiukasti eteenpäin, mm-hmm, näkemykseesi uskoen. Mutta siihen ei liity mikään lopullinen yhteiskunta. Niin. Se on aina kuitenkin vaan suhteellista. Tässä mun Venäjä-kirjassa niin minä siteeraan siitä, kuinka kun Lenin moittiin Bernsteinia, niin hän samalla kertoo paitsi itsestänsä, niin myös minusta hyvin merkittävästä asiasta. Eli siis, että mikään ei ole välttämättä kovin kestävää, että on ajallisesti oikeita ratkaisuja tai hyödyllisiä ratkaisuja, ajallisesti vääriä ratkaisuja, että siitä pitäisi lähteä, että ihminen ei pysty kontrolloimaan onneksi kaikkea, eikä sanella kaikkea, mitä tulevaisuus tuo tullessa. Sitä ei ole enää koko taloa. Eikä ole edes kuvaa siitä. Ei oikein kokonaiskuvaa ole, jotain ihan pieniä pätkiä näkyy. Ei varmaan ole lapsilla enää sillä tavalla yhteisiä, kun ei ole pihoja, missä leikitään. Ei ole sillä tavalla yhteistä lapsuutta kuin meillä oli. Hyviä aikoja, ehdottomasti. Rauhallisia ja ihan toisenlaisia kuin nykymaailmassa. Nämä kuvat Dallasin tragediasta järkyttivät aikanaan maailmaa. Tapahtumien kulku ei ole vieläkään lopullisesti selvinnyt, vaikka asiaa on tutkittu eri tahoilla. Warrenin komissio antoi myös raportin, jonka sisältö ei vakuuta kaikkia.
Jääkö totuus ikuiseksi arvoitukseksi, kuten Mona Lisan hymy? Entä mitä tiesi Jacqueline Kennedy? Tähän aiheeseen liittyvät kaksi dokumenttiohjelmaa, Kennedyn murha ja Warrenin komissio sekä ykkösdokumentti Jackie Kennedy, nähdään sunnuntaina 23. marraskuuta Ykkösellä.